Tässä lentää Finnairin uusi Airbus A350 lentokone tietokoneanimaationa. Yhtiön ensimmäinen kone nousee ensi lennolleen ihan lähiviikkoina ja saapuu Suomeen syyskuussa. Finnairista tulee ensimmäinen A350 käyttöön ottava eurooppalainen lentoyhtiö ja kaiken kaikkiaan kolmas maailmanlaajuisesti katsottuna. Liikenteessä konetyyppi on ollut vasta puolen vuoden ajan ja pääsin ottamaan koneesta tyypit heti sen ensimmäisellä virallisella matkustajalennolla viime joulukuussa. Kone on hyvin tilava ja valoisa ja tässä matkustamossa, kun katselee ympärilleen, siis olemme nyt turistiluokassa, niin penkit ovat tavallista leveämpiä. Jos suomalaiskoneeseen tulee tällaiset pikkuisen leveämmät penkit, ikkunat ovat suuret ja lisäksi kone on hyvin hiljainen. Ja ainakin tässä ensimmäisessä koneessa juuri nyt tässä on myös selvästi uuden lentokoneen tuoksu. Pian tätä siis pääsee haistelemaan myös sinivalkoisessa lentokoneessa, joka itse asiassa oli vielä viime tammikuussa tämän näköinen. So behind me right now this is aircraft number 18 that you can see, which will be the first aircraft for Finnair. And it's the stage right now where we've just joined up the wings, we're installing the pylons, we'll be installing the landing gear as well, and then after that we're finishing off the cabin interior, ready to flight test this aircraft later this year. Okay, in short, what we do here is we actually assemble the A350. It's the final assembly line, so it's the last stage in building the A350. So we'll actually be using the fuselage sections, which are flown down from France for the forward and center section, and the rear section from Germany. The wings will be flown down from the UK using the Beluga, and then we'll actually be assembling all of these parts here. So it really is very much it's almost like putting Lego together at the end of the production phase. Koneiden tekeminen on siis sarjatuotantoa, mutta silti koneisiin voi tehdä paljon personointeja. Niinpä Finnairinkin koneista tulee Finnairin näköisiä. Suurimmat asiat tulee kabiiniin, eli ollaan saatu itse määrittää, mitä kabiiniin tulee. Esimerkiksi businessluokan tuolit, turistituolit ja tämä matkustamon viihdejärjestelmä, mitä sinne tulee. Se on se suurin paikka, missä erottaudutaan lentoyhtiöiden kesken. Finnairin kannalta tietysti tässä on muutamia kiinnostavia kohtia tässä koneessa, kuten esimerkiksi suuri komposiittien määrä ja Rolls-Roycen moottori. Teillä ei koskaan ole ollut käsittääkseni Rolls-Roycen moottoreita. Miten te olette varautuneet tähän? Käydään erittäin paljon kirjeenvaihtoa ja kokouksia Rolls-Roycen kanssa ja pyritään valmistautumaan mahdollisimman hyvin, että meillä on koulutukset käynnistynyt sen suhteen ja myös materiaaleja aletaan niin kuin ostamaan Rolls-Roycelta, että saadaan kaikki valmiudet kohdallaan. Ja tietysti insinöörit täytyy kouluttaa ja kaikki Helsingissä kuntoon tätä varten. Joo, kyllä koulutukset on menossa ja tällä hetkellä, että valmistaudutaan kovaa vauhtia. Olet itse siis seurannut tätä koko prosessia oikeastaan alusta alkaen. Mikä on ollut tässä kaikkein jännintä? No en ihan alusta alkaen, että Finnair tilasi koneet vuonna 2005 ja mä muutin ja tulin tänne Tuluusiin seuraamaan sitä 2011, että siinä meni aika monta vuotta, mutta olin 3 vuotta Tuluusissa ja kyllä se hienoin hetki oli se ensimmäinen lento, kun näki ensimmäisen testikoneen lähtevän taivaalle. Ja siinä insinöörin sydän sykähti sitten. Kyllä se sykähti siinä ja oli hieno nähdä se ja nähdä sitten myös, mikä oli hienoa, niin nähdä kaikki Airbusin ihmisten ja Airbusin 350-programmin johtajan tunteet ja reaktiot siinä hetkessä. Finnair oli edes ensimmäisiä tämän koneen tilaajia, mutta silti te et ole ensimmäisiä, jotka saavat näitä koneita. Miksi näin? Eikö olisi ollut mukava saada koneet, jos sanotaan näihin aikoihin? Olisi totta kai mukava saada ne mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, mutta nähtiin, että ei kannata olla ihan ensimmäisenä operaattorina, vaan annetaan jonkun muun tehdä se lastentautien kitkeminen pois siitä ja otetaan sitten vähän myöhemmin. Mutta kuitenkin ensimmäistä joukossa. Tosin lastentauteja ei nähtävästi nyt ole ollut kovin paljon. Testaus on mennyt erittäin hyvin, mitä Airbusilta kuuluu, ja on kova luottamus siihen, että ei mitään suuria ongelmia tule.
Koneen koelento-ohjelma vietiinkin läpi ennätyksellisen nopeasti ja kitkatta. Welcome to Alavini Airplane A350 XWB. Tämä tässä on viiden koneen koelentolaivaston nuorin jäsen. So here we are in the business section of the aircraft. Plenty of room, plenty of comfort to enjoy. Kyseessä on selvästi koelentokone, sillä matkustamo ei ole loppuun saakka puunattu. Lattialla on mittalaitteisiin kuuluvia johtoja ja osasta seiniä puuttuvat paneelit. Koelentojen aikana koneella lennettiin kylmässä ja kuumassa, pitkiä lentoja ja lyhyitä pyrähdyksiä, ja lopulta yksi koneista lähes tuhottiin ylipainolla tehdyissä jarrutuskokeissa. Niillä laskeuduttiin varsin hurjassa sivutuulessa, ja yksi koneista vietiin jopa Amerikkaan suureen halliin, missä se laitettiin sellaiseen kylmyyteen, että todennäköisesti Suomessa se ei koskaan joudu vastaavaa kokemaan. We were delighted with the flight test campaign. We learned a lot of lessons from the A380 campaign, of course, and it meant that we could run this flight test campaign in a much shorter time scale than we could have ever imagined, I think, when we went through the 380 program. Primarily because the airplane came out on time. All the prototypes, all five prototypes, of which this is the fifth, arrived with us within a week or two of the planned arrival date. The aeroplane was very mature going into the test program, and it meant that within 14 months we were able to run from first flight through to certification. And how does this bird fly? It's very nice. Up until I flew this aeroplane, I think my favorite was the 330-200 or the 380. This actually flies, in my view, much more nice, even better than the 380. Yeah. So we've really moved on with our flight control systems. It's a lovely airplane to fly. The pilots will like it. The passengers will like it. It's very quiet, very comfortable. Going into the 350 design, we obviously went to this very large screen format, where we've managed to couple the primary flight displays with the navigation displays. It gives us a lot more, many more options in terms of reconfiguration. We've got a very large screen that we can use for our electronic flight bag to call up maps and charts. Large windows, great visibility compared with what we had in the past. I think this and the 380 are two airplanes that have the best visibility from the cockpit. The line pilots seem to like the design. We'll see how they feed us back information once it's in service now, of course with Qatar and soon to be with Finnair. Ja enää siis vain kuukauden päivät, ja sitten myös Finnairinkin koneella pääsee tätä A350 menoa testaamaan. Syksyllä lokakuun lopussa on tarkoitus aloittaa operointi. Meidän ensimmäiset kohteet on Shanghai, Peking, Bangkok ja sitten Hong Kong. Ja pikkuhiljaa tulee sitten ihan kaikille meidän kaukoliikennereiteille. Ja missä aikataulussa näitä koneita tulee? Meille tulee tarkoitus tulla 4 konetta tässä tämän vuoden 2015 aikana, ja sitten yhteensähän meillä on 19 konetta tilauksessa, että tässä vuoteen 2023 niin tasaiseen tahtiin uusia koneita tulee. No se tietysti tulee näyttämään Finnairin koneelta, eli meidän väreissämme ja meidän tyylissämme. Me ollaan panostettu siinä erityisesti siihen valaistukseen ja sen tilantunnun luomiseen. Ja tietysti meillä on tämmöinen samantyylinen istumajärjestys tässä ekonomiluokassa, eli 9 paikkaa, aika kivasti jalkatilaa, ja penkithän ovat varsin mukavan leveät myöskin täällä ekonomiluokassa. Eli verrattuna nykyiseen A330 koneeseen, niin tulee olemaan pikkusen enemmän tilaa joka suunnassa. Pikkasen enemmän tilaa joka suunnassa, ja sitten erityisen tärkeä tietysti sen matkustajan kokemuksen kannalta on se, että millainen ilmanvaihto täällä matkustamossa on. Ilma vaihtuu 2-3 minuutin välein, ja on paljon enemmän mahdollisuuksia säätää sitä lämpötilaa, eli uskotaan, että nämä kaikki kyllä vaikuttaa siihen, että millaisella mielellä ihmiset matkustaa ja miten hyvässä kunnossa sitten ollaan sen pitkän lennon jälkeen. Tervetuloa Suomeen A350.